Terve! No nyt on viimeinen video tällä koneella. Tällä koneella varmuudella, että ei se nyt uskoneen, ei pitäis enää viikko pari mennä. Joo, tosiaan uusilla, ketä ei ole vielä kanavaa tilannut, laittakaa tilaukseen. Uusi kone kun tulee, niin tehdään siitä sit esittelyvideo. Näette sit sen, kun sattuu se sieltä tulemaan. Ja tossa oli kysymyksiä, mitä tossa laitoin, tai mitä tuli kysymyksiin. Niin ja muutenkin tässä on nyt tullut aika paljon kysymyksiä, mihin nyt en oo vielä vastaillut mitenkään. Yksi oli että ammatti tai motokuski huonoja ja hyviä puolia. Ja varmaan huono puolet on varmaan tää katkonta, mihin joutuu aika paljon kiinnittää huomioon. Jatkuva seuranta sen kannalta. Ja raivaamattomat leimikot on varmaan yksi mikä sit eniten varmaan ärsyttää. Ja haittaa työtä eniten. Mä lautan kuin iso puhu. Ja mitenköhän vielä huonoja puolia tulisi? Vesi, sade, vesi ja nää tietysti ne normaalit, mitkä nuo varmaan joka ammatissa. Ei tässä nyt sit oikein, jos ajokoneeseen vertaa, niin tässä ei joudu ajaa niitä kivikoita pitkin, kun oikeastaan kerrailleen, ellei nyt sit joku pitempi ajopolku on, mitä pitkin joutuu ajelemaan. Se nyt on. Sitten toi. Joo, hyviä puolia. No avohakkuus nyt ei voi jäljestä sanoa. Mutta jos harvennus kun tehdään, niin siinä on tietysti se oma työn jälki näkyy sama tie niin hyvin, että se on varmaan yksi. Ja tietysti mettäomistajia kiitokset tuo sit jälkikäteen tai sama tienkin kuleimikolollaan. Ja kyllä se sit itselle on muutama mettäomistaja, ketä haluu, että mä menisin hakkaamaan tai tuurikaveri kanssa mentäis hakkaamaan, mutta se nyt ei tietysti ole meistäkin tietysti varmaan toiveet saa esittää, mutta täälläkin niin paljon koneita ja yrittäjiä, ettei se nyt on yksi hyvä, sanotaan, että omat ja varmaan joka motokuski kannalta. Tää on niin sanotusti niin näkymätön työ, kun täällä keskellä korpea ollaan, niin ei se. Se ei niinku se työ tietysti jälkeenpäin, jos on tehnyt hyvä työ jälkeen, niin kyllä se sit kantaa hedelmää sit tulevaisuudessa. Tykätään jostain tietyistä motokuskeista ja tyylistä ja niin päin pois. Joo,
kantokäsittely alko. Sitä ruvettiin levittelee nyt taas pitkästä aikaa. Tai no ei se nyt toisaalta kauhean pitkä aikaa, kun se lopetettiin. Oli niin piru lämmin alkutalvi. Kaikki pelit, niin kyllähän sillä on kuullut. Aateltiin, että mitäköhän kaikkea sieltä joutuu vaihtaa. Talvella, tai alkutalvesta, kun tää lopetettiin tää kantokäsittelykäyttö, niin se lakkas toimivasta valla ja oltiin, ettei kai se perkule pumppu mennyt. En tiedä, olisiko ne sit ollut vaan niin jääsi ne putket, ettei sit sen takia sit vaan enää tullu ulos mitään. En tiedä, oletteko kattonut ammattilehden hyviä uutisia. Oltiin Pomo kans, oliko se viime vai edellisviikko? Edellisviikko taisi olla. Haastattelu tehtiin siellä Pomosta. Pomon juttu oli siinä edellisessä, tai siinä ensimmäisessä jutus jo. Meikäläisen turhapäiväinen haastattelu oli sitten viime vappulähetyksessä, se nyt sitten mahtoi oli. Siinä oli viikon vaihdokki ja se sitten sattui olemaan sitten just tämä kone, mikä nyt sitten lähtee, kun tuo uusi kone tuot saapuu. Konekaupoille. Tästä saa hyvä sotaratsun, että Haralan soitto. Työtte kaupat lukkoon. Meinas oli muutenkin aika rapea se viikonloppu, kun se oli torstain päivä, kun ne ammattilehdessä kävi tekemään sitä juttua ja käytiin mettässä tekemään se pieni juttu ja mentiin Pori Avarilloon syömään. Kas kummaa, kun tuo itse näistä koronajutuista tässä höpötellyt, että kannattaako sitä lähteä mihinkään ryyppäämään. Siinä oli varmaan, oliko siinä tunti vai puolitoista aikaa sitten ennen kuin valo tuli. Ettei enää viinaa saanut, niin en mä tiedä kuin paljon Haralla sitä viinaa siihen, tai kaljaa itse asiassa, pöytää kanto. Mutta ei me kyllä niitä likikäähdetty kyllä kaikki juomaan. Kyllä iso osa jäi juomaan. Sitten oli lauantaina oli kaveri synttärit. Jostain kumman syystä mä pidin perjantain Pekkasen. Olisinkohan mä ollut 3 aikaa yöllä kotona. Ei varmaan ammattilehden toimittajallakaan kauhean freesi olo ollut, voisin kuvitella. Joo, ja lauantaina oltiin sit se kaverisynttäreille. Ei tarvii taas vähän aikaa maistella kyllä yhtään mitään. Ja Facebookissa osus tai muutama kerrankin osunut silmään jo. Se on joku koomikko. En nyt muista mikä mahtoi olla Hermanni nimeltäs, mutta se on kyllä, sanotaan, että ammatti se on valinnut kyllä ihan oikein. Kyllä on
No oikeestaan nyt turpeen tuo keskustelusta. Siellä nyt tuo eniten se höpötteli siellä. Mitä mä noit uutisia tossa lueskelin, niin jos se sillain menee, mitä niissä uutisis oli, että jos tää turvejuttu Suomessa nyt loppuu, niin sit loppuu myös taimitarhat sun muut kasvihuoneet ja kaikki nämä, että jos se paikkas pitää, niin siinä on Marinilla sun muulla kumppaneilla aika homma, että ne saa hommattua nämä kaikki työpaikat takaisin. Eikä mitään toivoa. Toivoa, jos tuo on linja, että kaikki työpaikat Suomesta hävitetään vihreä pelleilyn perusteella, niin tuo... Mä jollain tavalla tarttis sellainenkin lakimäärät, että jos noin paljon se Suomen elinkeinoa ja taloutta pystyt ajamaan päin helvettiin, niin mun mielestä se on jo maapetos. Kyllä siitä tarttis nykypäivän kuritushuoneen tuomio ottaa takaisin käytäntöön ja heittää kuritushuoneen saatana loppuijäkseen. Ei jumalauta, kun ei. Enemmän hallaa ne on tehnyt tähän maahan muutama hassu vuoden sisällä, mitä tuo viimeisen 20 vuoden ajan hallitus yhteen. Ja kuinka vaan tää kestää, että nämä pelleilyt saadaan korjattua jollain lailla. Se ei oo ihan yksi tai kaksi hallituskautta, mitä ton pelleily korjaamiseen menee. Että jollain tavalla se on pakko korjata, ei tämmösiä virheitä voi, ei niitä voi katsoa sormien läpi, se on ihan fakta. Ja toinen mikä oikeastaan se on naurattaa, se on just tää, koska viimeksi kehysriihessä näistä, niin koska niin se on viimeksi nostettu veroja ja kaikkea mahdollista. Minkäköhän helvetin takia niitä joudutaan nostamaan? Pitäisikö nyt pikkasen käyttää järkeä? Jos se tuottava työtä Suomesta ajetaan alas, niin eihän täällä pysy yksikään perkele firma enää tässä perkele puulaakissa. Jos mulla olisi jonkin näköinen firma, mä laittaisin kirjat perkele Viroon. Helvettiä, kun mä tämmöseen paskareikään mitään vitu veroja maksa, kun tuo mikään muukaan homma täällä elualla. Eläminen tehdään niin saatana vaikeeks, et... Ei, no se siitä. Joo, anteeksi. Pieni kiitos. Joo, yksi ajokone lähtenyt, tai ketä me ei perästy ole valla ajanut, niin se lähtenyt risua joo sit. Tulee sit takas varmaan ensimmäiset talvileimikot alkaa. Vakke ja kaitsu päästää siellä. Muna pitkä. Sanotaan, että mitä tos nyt ajokonetta kun ajoi ja sitä risuajoa tos viimeisen 5 vuotta varmaan joka vuosi sitä joutui kans ajelee, niin kyllä sitä varmaan ehkä se pari kuukautta jaksas maksimissa sillain niinku ilman isompia
vitutuskäyriin, mut kyllä se, se on kyllä niin puuduttavaa touhu, että jos olisi isoja leimikkoja ja ei tarvitsisi joka päivä siirtää paikasta A paikkaa B, niin kai sitä silloin sit ehkä vähän kauemmin itse olisi jaksanut. 10 kertaa viikossa minimissään siirretään työmaalta toiseen. Niin. Ja sit kaikki paperipeittelyt ja sitten kun pitää paperi vetää, niin sit just silloin sattuu tulee joku saatana kauhea hirmumyrsky ja paperi on jossain Utsjoella menossa toinen pää on kasapäälle. Sitten noin saatana hyttysekki tuli taas tänne. Taas kaikki päin helvettiin meikäläisen. Jos lippiksestä jotain hyötyä, niin saa ainakin tappaa noin hyttysi. Täällä jätetään männyt. Tai yksittäisiä mäntyjä, niin saa kaataa, jos nyt sillain on, mutta täällä muuten jätetään männy pysty. Koitu. Tuossa nyt on vieressä toinen leimikko, missä jää kans männy pysty. Tai mikä hakattiin tuossa lopputalvesta. Ei nyt ihan taida tajamalla päästä. Ei paljon muutakaan. Ei nyt pitkä siirto. Ja. Toi jo oikeastaan nyt ennenkin siihen kysymykseen vastannut, että mistä löytää se hyvän työpaikan. Niin tää on niin pieni ala kuitenkin, marginaaliset toi, että se on vaan faktaa, että jyvät erottuu akanoista täälläkin näissäkin hommissa. Jos on hyvä firma, työntekijät tykkää olla, niin sinne vaan on sitä kysyntää. Kysyntää vaan kummasti enemmän kuin sellaiseen, missä työnantajat on vähän, milloinkohan se nyt kauniista sanoisi. No, vittu, onko sitä kaunistelemaan? Jos on mulkku työantaja, mikä ei ole koskaan hyvin, niin kyllä siellä yllättävä iso se kuljettajavaihtuvuus on. Se on vaan karu fakta. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Jossain firmassa et saa ottaa edes valokuvaa perkele koneesta. En tiedä, no kai se on sit tietysti työaikaa. Mä voisin kuvitella, jos mä kysyn Tompalta, että saaks mä ottaa video, tai no se nyt on tietysti tarvii toppaa. Siitä antaa iso kiitos, että saa nyt tehdä näitä videoita. Mut se, jollain tavalla on jämähdetty vähän. Tietysti työnä, kyllä ne erottuu ne jyvät akanoista monella tavalla. Se on vähän
Tuohon jäi kyllä pitkä katto, saatana. Se on vähän semmonen, että siitä voi keskustella pitkänkin aikaa. Joo. Joku kysyy, että millain joku jakso, tai millain nämä eroo nämä videot esimerkiksi näitä kone. Perkeleen, kun tuo runkolukko paukkuu. Ja niin, millain, saatana. Millain tämä ero on noiden kone valmistajan, no ei se nyt sit saatana siitä käy. Vittu kun se uusi kone tulee, niin on se ihana, se helvetin runkolukko, kun se vörkki. Mitäköhän vittu paljon taas höpöttäis? Niin. Niin just näit konefirmat tekee, Ponsse julkistaa uuden koneen, niin siellä ollaan keskellä mettää, valot vähän vilkahtaa ja jumalauta, kun on hieno uusi kapiini, niin perkele, kun ei sit hevo vittuakaan, kun keskellä vitu korpea tarvinnut hieno mainoskuva, maksanut varmaan 20 tonnia, niin sekin satana videopätkä, mikä joku noin hienoi videot, ei siitä ei pääs yli eikä ympäri, mutta se, ne on tehty jo vähän ehkä, en mä ehkä jaks kattoo niitä, no en mä nyt itse kyllä kato oikeastaan minkään näköisiä konevideoita, mutta toi se ero siitä, että jumalauta, että nää on niin paljon enemmän todenmukaisia ilmeisesti tuo. Jos nyt Paavo Petteri kattoo, tai meinaa, että jaha, mä haluan lähteä mettäkouluun, katopa YouTubesta näkyykö siellä video. Siellä on konevalmistajavideo, niin sä näet siinä kaadetaan puun, no samalla kaadetaan täälläkin puu, ei siinä mitään. Tuo, siellä ei ketään apina huutel perkele vittu saatanaa sinne toiseen päähän eetteriin, toisin kuin täällä. Niin kai tää sit on jollain tavalla, kai se on pakko uskoa, kun näitäkin nyt meikäläisen mittakaavassa aika pirusti katsotaan näitä videoita. Syytä en tiedä pahaa, mitä olen tehnyt, mutta ilmeisesti nää nyt jotain sit kiinnostaa. Kiinnostaa, että se on hyvä. Kiinnostaa. Sitten oli ajokonevideoita. Tuleeko niitä enää koskaan? Kyllä niitä on tasase tappavaa tahtiin tulee. Tulee, mutta se kun leipätyö on kuitenkin tää motoajo, niin en mä yhtäkkiä voi pamauttaa sanoa toppalle, haista apina paska, mä en mennyt ajokoneella. Sitten kun tulee semmonen tilanne, että sattuu olemaan esimerkiksi nyt viikonloppu, missä ei ole mitään tekemistä, tai että ajokoneet on niin paljon jäljessä, että pomo pyytää vähän jeesiin tai jotain vastaavaa, niin kyllä mä silloin ihan mielellään menen, että silloin niitä videoita sitten tulee, mutta kyllä tää pääleipaa nyt tässä motossa, kun ei täältä ilmeisesti pojeskaan enää pääse, niin toisaalta ei mua haittaa. Kyllä mä ihan mielellään kyllä tekisin kyllä, tai olisin kyllä ajokoneellakin, että sitä ei sovi sanois kovia. Hyvät ajokoneet, millä ajaa, niin mikäs niitä on ajelles. Ja semmonen. Mut tää on tosiaan nyt viimeinen video tällä koneella. Semmonen. Olisiko sitä sit taas tässä kerraksessa asiaa. Puolet ehti kyllästyä jo 10 sekunnin jälkeen, niin toivotaan, että joku on kattonut loppuun astikin. Ja tosiaan ostakaa tästä
joku hyvä vaihtokone itsellenne. Itse mä suosittelisin kyllä yhteen vuoroon. Tai sit tarvii tuo... Toi. Vähän isompi remontti, ei nyt mikään ihan... Tietysti hyvin täällä on tietysti kahta vuoroakin pystytty nyt tuurikaverin kanssa hakkaamaan, mutta semmoista pientä tarvitsisi pitää semmoinen 3-4 päivä hallipäivä sitten jo, että käytäis kaikki kouraletkut ja nuo läpi, että ei tarvitsisi sitten semmosia pieniä. Mut joo, ei mitään kevään jatkoja, tehdään uudesta koneesta video, kun se sieltä saapuu ja Haralla sen tulee luovuttamaan. Joo, kevään jatkot. Moro!